sanoa. Ja saman tien 10 sekunnin taulua näytetään. Näin kun näytetään taululla, lähettää käskyvallan alaisena ja liikkeellä. Tasainen lähtö. Puoli auton mittaa. Santahuhta lähtee ulkoa piirtämään, ottaa vähän riskin paikalla, ottaa kolmospaikan, Sepänmäki on vitospaikalla ja nousi ja Heikkilä on siellä Sepänmäen vieressä. Nyt tuhlataan energiaa siellä Heikkilä, Santahuhta on postin vastaksi, koska Sepänmäki ottaa nelospaikan, Santahuhta tippuu vitospaikalle. Ja Hiltunen kutosena, ja nyt Santahuhta tippuu kutospaikalle ja vaihtuuko kärkekin tuolla takakarkeloissa? Vai ei, se on siinä ja siinä. Nyt päivitetään ja Sepänmäki pyörähtää tuolla tasan tarkkaan 360 astetta rattalla on kärjessä. Hatolla kävi pikkuinen kokeilu. Ja vielä on pari kierrosta vastaan. Pari kierrosta vielä pitäisi oikeastaan puolitoista. Kyllä nyt Rantalalla tuo tilanne näyttää hyvin kertomuksella. Eli vastaa on Hatolaan nähden noin parikymmentä metriä. Toki nyt sitten tulee kaluston kestävyyden ja muutkin jokin sortin kysymykseen. Rantala kärjessä, kun lähdetään viimeiselle kierrokselle, Hatola pitää kakkospaikkaa ja Heikkilällä on paikalla on. Santahuhta, sitten tulee Sepänmäki ja Heikkilä. Ja nyt hyytyy laite numero 11 alakaarteelle, eli Rantalalla kärkipaikasta hyytyy Perje, kärkeen nousee Jere Hatala. Eli tätä se sitten ennustushommat tiesi. Ja kilpailijalle numero 14, musta lippu, musta lipun syynä työntäminen. Ja kun finaaleissa saat mustan lipun, olet armotta lähtösi viimeinen, eli näin kilpailija 14 jää viimeiseksi tässä B-finaalin lähtössä. A-finaaliin menee numero 9, Hatola. Päivän 7. tänä päivänä on